Matti munasilla. Minkä käy levo se kokkela, kun mä ammun? Voi ihan kokkela. Ui, mikä oli samantti! Juokse! Hei, mitä Iiro? I need help. Sinä olet ollut tämmönen nappu. Harmi, minua itkettää valli luopua tuosta haulikosta. Ei vittu! Iiro! Ei! Jäikö siihen? Täällä joku draama menossa näin. No niin, nyt sä keskityt. Oot sä hengissä? Motherfucker. Mitä tää tekee? Miksi tää vaan juoksee eteenpäin? Mitä vittuu? Mitä tapahtuu? Mulla on minä arvoa kyllä. Ja pitää! Ei! Ei mitään recoveria! No! Ei! Tiitiri-tiitiri-tiitiri-tiitiri. No niin, Jarppi jäi. Ei Jarppi jäi! Jarppi, jos et pysty pelastamaan, ammu minut. Anteeksi, Jarppi. Et paljon harkinnut! Surprise, motherfucker! Päästäkö täältä minnekään? No siis jostain se täältä tuli. Mitä sä tässä?! Apua! Joona! Ei sä oot minuut! Ai, sori! No... Tulee noin ketchupia. Oliko se Joona vai oliko se trap? Ei se Joona! Ammussa! Oi! Asui! Kenet myötä poin? Minun. Sä oot oma Jarppi! Kui s**tana, kun mä. Miks mä en voi hiilata? No ohjaan sen tilttas! Apua! Peli tilttas! Eiku ohjaan tilttas! Eiku mitä peli! Eiku ohjaan! Mitä? No Xbox ohjaan kaatu! Ei!